Joo, on täällä tekemässä ruokaa, broilerivokkia, mutta ihmettelen, että onko enää nykyään mahdollista löytää Suomessa valmistettua ruokaa. Tuon Belgiasta tuodaan ja tästä en tiedä, mutta maahantuojahan tuossa lukee. Ja sitten valion jogurttiinkin tulee kuulemma Kiinasta mansikat. Että menee vähän huonoon suuntaan nyt minun mielestä tämä. Ja kun halvalla saapi, niin totta kai ihmiset ostaa. Mutta ei tämä nyt varsinaisesti mitään lähiruokaa ole. Kun yrittää ostaa suomalaista, niin ei se käykään enää nykyään niin helposti. Aikamoista paskaa kyllä. Tässä on vähän rikki menneet housut. En aio enää käyttää. Ja nämäkin tietysti tullut jostain Thaimaasta, mutta vähän eri asia kuitenkin vaatteet ja ruoka. Housuja yleensä pystyy käyttämään vähän enemmän kuin ruokaa pystyy syömään. Joo. Tämä on oikein ravitseva ruokalaji. Suosittelen kaikille. Sinnehän se meni. Joo, ei sillä, että nämä housut ois mitenkään erityisen hyvässä kunnossa, mutta joo. Nää on sentään mukavat jalassa, niin vissiin tullu vähän salilla treenatessa jalkoihin kokoa, kun ei mahu noin pienimmät housut enää. Tästäpä sitten nautitaan.